Joo, morjesta pöytä. Onpa kauppikylä sulana. Tää on jotenkin vähän shokki, kun 2 viikkoa viime kerrasta. Silloin oli kyllä vielä kaikkea lunta ja muuta jäätä. Ei oo enää. Oi joo. Jep jep. Täällähän onkin lumisempaa, mutta tätähän on kulettu paljon talvella. Onko tuo nyt sitten puikkoontunut tuo jää vai mitään, mutta ei se ainakaan äsken liukkalta tuntunut. Juuret tuntui vähän liukkaammalta. Ehkä tottumiskysymys. Joo, kyllä tää menee pyykkäämishommiin tää homma. Niinku täysin. Hyvä katsoa, tuleeko hiihtäjiä. Näköjään sitä rutiinoituu aika nopea. No tää ei oo vielä lammikoksasti sulannut. Yleensähän tossa on keväällä, niin kunnon allas. Ja täällä onkin sitten sulaa. Pääosin kuivaakin jopa. Tuntuu kyllä huomattavasti hitaammalta tämä eteneminen kuin talvella. Johtuu just tosta, että silloin on peittynyt kaikki. Tää on vähän niinku ihan eri lajiikin minusta nyt. Tuntuu, että käsillä joutuisi tekemään enemmän. Joo. Ja tämähän onkin vähän ennen kuin ummessa. Ei vittu. Ei auta. Tukkaa somme. Toivottavasti ei oo syvällä tähköä alla. Niinku tommonen. Ja kätevä tommonen kansini. Ei tarvi kaikkia koiranpaskoja miellä.
pistää. Kyllä se näköjään menee kesälläkin. Oli ekaa kerta kun tuo hyppysi. Oi oi, kesällä. Aivan jännä. Vähän jäi vajaaks, mutta tuo on tyytyväisiä siihen. Mitä saa? Ai kun oli mutane. Oi ai. Huhu. Kummasti vähän teknisempi. Tällä ei ole jääkerrasta päällä. Oi vitsi. Oi oi. Olipas se kyllä hauska. Mitenköhän tämä? Hui saat! Lähti lokka vähän viettämään. Hoppaista. Tällähän onkin muutaista. Tämä vaikka savustamasta. No nyt tavusta. Mikäs siinä? Niin sanotusti opiskelija valoa palaamaan ja sanoa, että nyt pitäisi lähteä kotiin, niin kai se kotiin lähden aika sitten on. En siinä mitään.
kyllä monipuolisessa kunnossa tää kauppi, että on kuivaa ja sit on vähän märkää ja sit on pikkasen lunta jäätä. Ihan hauskaa. Siistiä sisähommaa tää ei oo, mutta kyllä todellakin vaan ajella. Ja hauska huomata nyt, että miten sitä on oli tottunut noihin jenkkibaanoihin, että kun kaikki kivet ja juuret oli peittyneet, niin ja tottuu näköjään nopia. Vähän erilaista hommaa käsillä tämä. Mut joo, suurimmaksi osaksi niin ei tuo mitenkään liukasta oo tuo vähän semmoista sulaa tuo jää ja sit siinä on päällä jotain neulashöhmää, niin tietysti varuillaan pitää olla, että kyllä se voi yllättää, mutta pääsääntöisesti niin ihan hyvin pärjää kyllä. Haa, nythän tässä muuten hyppyrikin auki. Hui! Semmosta lystiä. No että. Onpa kyllä tosi kiva homma. Eihän siinä. Kiitos kun kattelit tähänkin asti. Niin kattellaan ensi kerran. Sammodo.